että se lähtee niinku heti siihen. Kun se on katsottu humalassa, niin siinä on pelimiehiä. Niin, se on heti kun saa impulssiin, että saman tien tulee. Minnes nää akkasietit? Et se tulee kontaktissa enemmän. Niin kuin se sanoi, että sano sille, että minä jätin se. Niin. Kun te pääsette tonne ylös, äidin pikkupoika menee muille maille, niin näytelkää ensin sitä, että vittu, miehän lennän! Niin se voi ihan sanoa. Miehän lennän! Kato! Oho! Tällä ajoitte. Ja sitten tulee iskulla We are coming Europe. Et siinä on tilanne ensin. Niinku että tällä mennään. Nyt tullaan! Niin. Ja sitten yhtäkkiä niin kun saatte sen näin, niin siis että iloinen pusu ja niin kun sitten We are coming Europe! Justiin tultiin kaapista ulos ja täältä tullaan! Se on niinku tämä. Hermostuitte. Tästä tuli pojat lisäkakku. Niin, se on niinku ikään kuin sekä perättömästä juoruilusta. Niin, ja sitten pokkana, siis se on vaan niinku vaistolla. Et ei hymyä, vaan siis aha. Lisäksi tuomitaan maksamaan perättömästä juoruilusta ja oikeuden halventamisesta vuoden maataloustuen. Lisäksi perättömästä juoruilusta ja oikeuden halventamisesta vuoden maataloustuet. Just. Kautta vain kantaa kuulastillan tuo. Mä en tiedä, jos tunnenkin väärin. Unta tää ehkä on vaan, mutta tavoittaa pois katos päädyin. Kun väsyy niisi katsella saa. Kautta vain. Ja pysykää vielä kaikki siellä. Hei, tässä kohtaa, kun te olette kaikki tässä niinku jäätiöitä, ja te yritätte olla mukana piilossa, niin yleisöön kommentti kielesiin. Ja